Lepsyt on koskettava sarja 5 suomalaisesta lapsiperheestä, jossa kamppaillaan neuropsykiatristen haasteiden kanssa. Sarja luo ymmärrystä erityislapsia ja heidän perheitään kohtaan. Lepsyt on... Terveydenhuoltoon kohdistui kehysriihessä säästöjä jo aiemman raha ja teki. En pysty keskeytettyä niin hyvin ja mä en saa tehtyä oikein tehtäviä ja mulle tulee kiukkuraivareita ja silleen. Kyllä niin hienoa, että Adelella on näitä kavereita tullut ja pystyy tekemään yhden. Inkooseen haviteltavan valtavan tänne meidän järveemme. Todellako? Voiko myrsky kantaa niin ison eläimen näin kauas? Hirviö sitten näyttää? Kukaan ei oikein tiedä. Se on nähty hyvin harvoin. Jospa se nyt ilmestyy, niin mekin näemme sen. Epäilen sitä vahvasti, Biiru. Se on hyvin arka. No ei. Luuletko, että se siksi pelkää? Totta kai! Sinulla on minut ja kanat sekä paljon naapureita, ja minulla on sinut. Mutta hirviöllä ei ole ketään koko maailmassa. Jopa ankoilla on ystäviä. Vain järvihirviöparka on yksin. Minne sinä menet? Näet aivan pian! Ai vai. Ai vai. Kumpäin olisi kertonut? Mitä? No se olisi käytännössä sama, kun valitsisit Alzheimerin taudin. Ja kuinka monta julkaisua siitä voisit saada?
Kaisa, onko sulla jäänyt jotain hauskoja hetkiä itse kuvauksista mieleen? Ai niin kuin kuvauksista vai? Ehkä kuvauksista, niin kuin kameran takaa. Mielettömän. Sä oot todella kova laulaja. Ja sitten... Kiitos. Ja sitten, mutta se mitä täällä on ollut välillä nähty, että sulla on ollut vähän vaikeuksia niin kuin keksiä, mitä sä teet esimerkiksi sun toisella kädellä tai jotain, että se on ollut sellainen, niin kuin, mikä ei tavallaan haitannut, koska sä oot vetänyt vakavia kappaleita näin ja se on ollut tosi koskettavaa. Mutta tänään me nähtiin susta... Moderni arkkitehtuuri. Hyvä. Mökeissä. No entäs, miltä tulevaisuuden kesämökki näyttää? Det är ju inte direkt jätteinvecklad, så visst kan jag köpa det resonemanget. Men vad beror det på att vi fortfarande dras med den där gamla obsessionen av nostalgia? Heinäkuun alussa. Valiokunta katsoo mietinnössään, ettei lakien voimaantulon aikaistamiselle ole the first man to circumnavigate the globe. Seuraavaksi täällä kakkosella matkaillaan. Vajaan tunnin kuluttua lähdetään Skotlantiin upealle läntisen ylämaan junareitille. Ja nyt Filippiineille. Jonathan ei edelleenkään vie meitä turistirysiin, vaan tarjoilee muun muassa hautamuistomerkkejä, tarinaa kaakaosta ja eksoottista saarimatkailua. Ben.
Todennäköisesti mamma. Pappa. Ole hyvä. Oho, no nyt on. Tämä on ihana. Niin on. Siis... ei ole mikään perinteinen putki eteenä. No ei todellakaan, siis tämmönen kunnon eteisaula. Niin siis ei ole mikään perinteinen putki eteenä. No ei todellakaan, siis tämmönen kunnon eteisaula. Tähän niitä ei saa kyllä. Siis tuon toiminen voi laskea kaikki. Mahtuu. Avaimet ja puhelimet ja muus, koska ihan tähän niitä ei saa kyllä laittaa. Ei, ja kuitenkin tässä on hyvät eteiskaapit ja muut. Keskelle tilaa pöytä. Mutta Mikko, tää on siis silleen sen pääeteinen. Ja kuitenkin tässä on hyvät eteiskaapit ja muut. Andraan. No silti se näyttää. Mutta Mikko, tää on siis silleen sen pääeteinen. Täällä on myös Andraan. No silti se näyttää. Mutta perheessä on pieniä lapsia. Täällä on myös arki. Mikko, täällä on tää arki. Mikko, täällä on tää arki eteinen. Ja miten kätevää tästä, kun avaat oven. Shit, what's he doing? You got a murder? He's coming around. He's coming right on our tail. God damn it, this bogey's all over me. What's the range now? 200 miles, sir. They break 150 miles, launch the alert 5 aircraft. Yes, sir. Airspeed 300, go get him, Mav. I'm going for missile lock. I'm going to scare this guy out of here. Come on, lock up, baby. Lock up, baby. Lock up. I got him locked. Bingo. We got him, Mav. He's bugging out and going home. Watch this. This is Maverick. Big 2 is headed home. All right, what's their position? 180 miles, bearing 010. Cougar, he's got missile lock on us. Get away from this guy. Cougar, at least the shit he's engaging me. God damn it, Mustang. Goose, there they are, right below us. The MiG's in perfect firing position. He's right on Cougar's tail. No way, Goose. He'd have fired by now. He's just trying to piss us off. Maverick, get down here and get this asshole off me! Easy, Cougar. Bring it back hard right. Help me engage. I'm on my way. Blinken kommentoi asiaa Saudi-Arabiassa maailman talousjärjestön ylimääräisessä kokouksessa. Tapaamisessa keskityttiin Mielenkiintoinen biisi.
mielenkiintoinen biisi varten. Ja tää oli mun mielestä upeeta, että sä uskasit vetää tuolta alhaalta, kun te Lennikas kattonut upean sovituksen tähän. Tässä porukka tietää, että nyt lähtee sieltä ylhäältä. Toi vaatii munaa, että sä vedät pari säkkiä tuolta alhaalta oikein niinku möyhit sitä alakertaa. Ja sit siihen loppuun kamaudet sen pienen liikaa, että no lähtee tää. Niin tämmönen kohdalla. Ja siis sä oot monipuolinen lauleja. Ja unohdin äsken sanoa, on ollut suuri kunnia koutsuta sua ja